Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, kokoomuksen ehdokas Espoossa ja tänään on espoolaisille, no ei pelkästään espoolaisille, myös uusmaalaisille ja kaikille suomalaisille suuri päivä nimittäin. Ja kello 1 tai vähän vajaa kello yksi tuossa yöllä saatiin niin sanottu POKE, eli Pohjois- ja Keski-Espoon yleiskaava napsuteltua Espoon valtuustossa pöytään. Ja tämä on erittäin, erittäin iso asia. Ei pelkästään elinkeinoelämälle ja, ja ä, espoolaiselle asuntorakentamiselle, mutta myös, myös tota, suomalaisille urheiluampujille. Antakaa kun selitän. Ää, tässä on tämä, tämä tota, eilen valmiiksi saatu yleiskaava käytännössä täällä alhaalla menee kehä kolmonen ja, ja tuossa menee Turun väylä. Ja käytännössä tämä tämmöinen valtava massiivinen alue on nyt, on nyt sitten tota, saatu yleiskaavoitettua ja tämä yleiskaava on tämmöinen strateginen ohjaava, kaavoitusta ohjaava Tuota, guideline ja, ja antaa pohjan sitten tälle niin, niin sanotulle varsinaiselle kaavoitustyölle. Täällä on muutama huomioarvoinen asia, näin rakennusalan ihmisenä tietysti lämmittää sydäntä, että, että vihdoin ja viimein on nämä asuntoja ja tuota, elinkeinoelämän rakentamisen esteet saatu poistettua, tätä yleiskaavaa valmisteltiin yli 10 vuotta ja ja tuota, täällä esimerkiksi sinisellä näkyy näitä teollisuus- ja, ja elämälle varattuja alueita ja sitten ruskealla esimerkiksi asuntorakentamiselle varattuja alueita. Ja täällä on, täällä on kerrostalorakentamista, täällä on pientalorakentamista, täällä on niitä teollisuusalueita kaikkea muuta hyvää, mutta se, mikä minua... Ää, ammunnan ammunan harrastajana ja urheiluampujana erityisesti kiinnostaa on, on tämä tuota, MSO -nia. Kulmakorvealue. Ja tämä ei ole pelkästään espoolaisille ampujille hyvä asia, vaan tämä on myös uusmaalaisille ää, tota, ampujille aseomistajille ja myös ihan kaikille. Koska jos ne, ne tota, suunnitelmat, mitä meillä tämän alueen varalle on toteutuu, niin tämä tulee olemaan Suomen mittakaavassa erittäin merkittävä ampumaurheilun harrastamisen keskus. Ja Tämä on se alue, mihin, mihin niin meillä nyt tällä hetkellä kiinnittyy tämä. Mielenkiinnon alue ja varsinkin tämä tummanpunainen E-merkinnällä varustettu alue eli erikoisalue, joka tuota, pitää sisällään kaatopaikkaa ja myös tuota, paljon melua äh, aiheuttavia äh, toimintoja. Mikä, mi, mihin lasketaan mukaan myös ampumaurheiluja ja ampumaradat. Ja tämä on se alue, jolle Espossa on uusi ampumarata ja ampumaurheilukeskus mahdollista rakentaa. Parempi kartta on tämä. Mä oon tähän nyt karkeasti merkannut sen alueen, mitä tämä, tämä tota, kaava tässä nyt merkkaa. Ja, ja, kuten nähdään, niin tänne on jo paljon tätä kaatopaikkatoimintaa. On rakennettu ja, ja siinä ei mitään. Olkoon kaatopaikat siellä, missä missä ovat. Uh, Mutta se, mitä jos halutaan ihan sitten haulikoratoja pistoliratoja, tämmöisiä lyhyenmatkaratoja, niin niillähän tilaa täällä on aivan yllin kyllä. Ne pystytään laittamaan tänne käytännössä miten päin vaan. ja, ja tuota, siinä ei ole mitään ongelmaa. Mutta uh, mut se, mikä monesta paikasta puuttuu, niin on nämä pitkät kivääriradat ja niillekin on täällä uh, paikkoja. Käytännössä se, mitä me halutaan, niin on, on kilometrin tai yli. Rataa erittäin pitkä matkaammuntaa silmällä pitäen ja totta kai se pituus mahdollistaa kaikki muutkin harjoittelumahdollisuudet tai, tai tuota, harjoittelumatkat. Toki sitten kivääriradat ja, ja tuota, liikkuvat maalit on asia erikseen, mutta käytännössä näitä yli kilometrin paikkoja on tälläkin tontilla uh, aika monta. Sen radan saa tänne potentiaalisesti todella uh, monin päin, jos vain, jos vain tuota, tahtoa ja, ja halua löytyy. Ja, joten en mä tiedä, että kannattaako mun tässä nyt sen enempää fiilistellä. Ehkä tässä voitaisiin vielä, vielä sen verran sanoa, että varmasti esteitä ja, ja hidasteita tulee, tulee tämän asian kanssa olemaan. Käytännössä tässä lähellä ei ole hirvittävästi asutusta juuri sen takia, että, että nämä kaikki kivenmurskamot ja kaikki muut, mitä tällä MSUlla on, niin aiheuttaa aika paljon meteliä ja tietenkin asukkaita halutaan siltä meteliltä varjella. Mutta mut, tota, aina kun jonnekin kaavoitetaan ampuma aluetta tai ampumaan rataa, niin, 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 yleensä niitä valituksia tulee sitten kaikkialta muualtakin kuin pelkästään siinä välittämässä läheisyydessä asuvilta. Et muistaakseni Lahnuksen radan, äh, radan kaavoittamistyössä tuossa myöhemmin, kun sitä, sitä, ympäristölupaa rajoitettiin, niin valituksia tuli Mikkelistä asti ja muuta. Joten, joten tota, tietenkään mikään ei ole vielä itsestään selvää, mutta toivon totta kai, että, että espoolaiset valtuutetut tulevaisuudessa ymmärtää, kuinka tärkeä asia tämmöinen ampumaurheilukeskus on maanpuolustustyölle ja aseturvallisuudelle metsästäjille ja, ja, niin edespäin. Mutta mut tässä lähellä ei ole mitään semmoista estettä, mikä tämän radan rakentamisen varsinaisesti estäisi, mutta mut varmasti semmoisia sitten vastustajat ikävä kyllä keksii, koska, koska tota, no, syyt. Anywho, Kuten jo sanoin, tämä, on, tämä yleiskaava on iso asia totta kai koko Espoolle, mutta, mutta tuota, erityisesti meille ää, aseharrastajille niin, niin tuota, tämä on ää, mahdollistava yleiskaava esitys ja, ja tota, mun ajatuksena onkin seuraavalla valtuustokaudella nyt sitten edistää sitä tuota, ampumaurheilukeskuksen asiaa ja, ja, tulen tekemään kyllä kaikki niin, että, että se ampumaurheilukeskus tänne Espooseen saadaan. Se olisi, se olisi, iso juttu ei pelkästään espoolaisille, mutta myös uusmaalaisille aseharrastajille ja kaikille Suomessa. Et, et ne, se mitä tänne on kaavailtu, niin totta kai mahdollistaisi käytännössä kaikki mahdolliset ää, tuota, ampuma urheilulajit mutta sen pidemmittä puhetta, jos haluat tukea ampumaurheilijan ja ampumaurheilun asiaa, niin valintasi Espoossa voi olla esimerkiksi Teresa Mallahti numerolla 744. Ehkäpä muitakin ehdokkaita löytyy, mutta ainakin minä olen varma valinta. Mutta sen pidemmittä puhetta, me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.